Kiitoksia. — Edustaja Harkimo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman! Palaisin näihin eläkerahoihin. Kun olette ottaneet miljardin lainaa sieltä, niin puhutte koko ajan, että laina on 12,5 miljardia, sehän on 13,5 miljardia. Mutta kysyisin teiltä, että mikä se syy on, että sieltä kannattaa ottaa rahaa, kun viime vuonna se on tuottanut 9% ja edellisenä vuonna 8% korkoa. Ja nyt te saatte itse 2,5%, niin se on 50 miljoonaa te maksatte enemmän, kun te otatte sieltä joka vuosi. Mitä te maksatte korkoa sinne eläkerahastolle ja koska te olette sopinut, että te maksatte tämän takaisin, koska tässähän ei ole mitään järkeä. Ministeri Purra. Kiitoksia. — Ministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Edellisessä puheenvuorossani kerroin, minkä takia tähän siltaratkaisuun on päädytty. Se on kertaluontoinen ratkaisu, jolla pyritään varmistamaan se, että ennen kuin näiden veronalennusten dynaamiset vaikutukset, jotka on arvioitu virkavastuulla, tulevat näkymään, niin alijäämä ei siltä osin lisäänny. Samaan aikaan me nostetaan eläkerahastosta tehtävää tuloutusta, joka on myös varsin järkeenkäypää. Samaan aikaan on hyvä muistaa, että valtion tasetta noin laajemmin on ennenkin käytetty. Tämä ei ole poikkeuksellista. Samaan aikaan esimerkiksi hallituksen laajaa infrapakettia, jossa tehdään merkittäviä investointeja kaikkialle Suomeen, rahoitetaan valtion omaisuustuloilla. Kiitoksia. Viimeinen lisäkysymys tähän aiheeseen.